Tämän hobbitin äiti, mikä on hobbitti? Taitaa olla niin, että tätä nykyään täytyy selittää, minkälaisia hobbitit ovat, sillä he ovat käyneet harvinaisiksi. Ja karttavat isoja ihmisiä, niin kuin he meitä kutsuvat. He ovat, tai olivat, pienikokoinen kansa, siinä puolet meidän pituudestamme, pienempiä kuin parkas kääpiöiden suku. Hobbiteilla ei ole partaa. He ovat tekemisissä taikuuden kanssa vain vähän, jos ollenkaan, mikäli ei oteta lukuun arkipäiväistä taikuutta, jonka avulla he osaavat kadota hiljaa ja joutuisasti, kun sellaiset isot ja tyhmät otukset kuin te ja minä tallustamme heitä kohti melskaten kuin elefantit, niin että he kuulevat tulomme virstojen päähän. Heillä on taipumusta lihomiseen, he pukeutuvat kirkkaisiin väreihin, pääasiallisesti vihreään ja keltaiseen. Kenkiä he eivät käytä, koska heidän jalkapohjissaan on luonnostaan paksut anturat ja päältä heidän jalkojaan peittää tuuhea, lämmin, ruskea, tukan kaltainen karva. Tukka heillä on kihara. Heillä on pitkät näppärät ruskeat sormet, hyvän tahtoiset kasvot ja he nauravat syvältä ja mehevästi. Etenkin päivällisen jälkeen, jota he nauttivat 2 päivässä, milloin se vain käy päinsä. Nyt tiedätte sen verran, että voimme jatkaa. Kuten sanoin, tämän hobbitin äiti, siis Bilbo Reppulin äiti, oli kuuluisa Belladonna Tuk, yksi vanhan Tukin 3 huomattavasta tyttärestä. Vanha Tuk oli ollut kukkulan juurella virtaavan, virraksi kutsutun joen toisella puolella asuvien hobbittien päämies. Usein väitettiin muiden sukujen piirissä, että kauan sitten joku Tukkien esi-isä olisi ottanut puolisoksen haltijan. Väite oli tietenkin vailla päätä tai häntää, mutta on totta, että Tukeissa oli jotakin visusti epähobittimaista, ja joskus jotkut Tukkaanin jäsenet lähtivät seikkailuun. He hävisivät huomiota herättämättä ja sukupainoi asian villaisella. Mutta tosiasiaksi jää, että Tukit eivät olleet yhtä kunniallista väkeä kuin reppulit, vaikka he olivat ilman muuta rikkaampia. Ei niin, että Belladonna Tukilla olisi ollut mitään seikkailua sen jälkeen, kun hänestä tuli Bungo Reppulin vaimo. Bungo, joka oli Bilbon isä, rakensi vaimolleen osittain hänen rahoillaan hienoimman hobbitin kolon, mitä kukkulan yllä tai alla tai virran takana oli koskaan nähty, ja siellä he asuivat päiviensä päähän. Mutta on silti todennäköistä, että hänen ainoa poikansa Bilbo, joka näytti aivan kunnollisen ja mutkattoman isänsä kopiolta ja käyttäytyi täysin hänen laillaan, oli sittenkin perinyt jotain omituista Tukkien puolelta, jotakin, joka vain odotti tilaisuutta päästä esiin. Tilaisuutta ei tullut ennen kuin Bilbo oli täysikasvuinen, siinä 50, ja asui isänsä rakentamassa kauniissa hobbitin kolossa, jonka olen juuri teille kuvaillut, ei ennen kuin hän näytti tosiaan asettuneen peruuttamattomasti aloilleen.